Tämän pelin nimi on Maija. Maijassa sinulla on aina oltava 5 korttia. Paitsi olet uhraaja, eli pelin aloittaja, saat ensimmäisellä kierroksella 7 korttia. Tällä kierroksella se olen minä. Minä aloitan. Mikä toi yksi kortti on? Tämä on valtti. Nyt katso korttejasi ja yritä torjua hyökkäykseni. Risti on valtti. Se kaataa kaiken. Tää voit käyttää isompaa ruutua. No niin, nyt on sinun vuoro lyödä minulle. Sait kaadettua korttini. Mut mulla on vaan enää yksi kortti jäljellä. Etkö muista, mitä sanoin sinulle ensimmäisenä? Aina pitää olla 5 korttia. Just näin. Eli alappa nostaa. Se, jolta loppuu kortit ensimmäisenä, on voittaja. Tämä korttipelin nimi on Maijo. Isko pitti mua pelaa tätä. Tässä pitää olla 5 korttia. Ja... Luulin, että me tullaan tänne pelaa jotain videopeliä, kun sä pyysit meitä pelaa. Jep. Eikö mitään tällaista? Loser-peliä. Ei tää loser-peliä. Tää on kivaa. Antakaa, mä näytän teille. Miksi te nauratte? Onks jotain aamupalaa? Joo, kohta. Hei, mä katoin sitä. Tähän ei saa koskea. Mikä se on? Ei mikä sinulle kuuluva. Mut? Ei kuulu sinulle. Mikä tää on? Löysin tän siitä puuboksista. Anna tänne se! Mikä on korttiuunu? Niin mikä se on? Ei kuulu sinulle! Korttikruunut. Mitä ihmettä Iska on tehnyt? Gustavsberg, Koskivirta. Hän teki sen taas korttien kuningas iskeen jälleen. Lisbetti. Mä teen mun partioläksyjä, ei nyt Olivia. Tää on tärkeetä. Tää on itilöntin tärkeetä. Mä tutkin iskän tavaroita ja löysin jonkun tällaisen. Talonmies Marko hävisi karmeasti Gustavsbergille Maijan maailmanmestaruuskisoissa
ja jättää häpeällisenä pelin. Sit mä löysin tän. Mikä tää on? En mä tiedä vielä. Iskä ei suostunut kertoa mulle mitään. Joten mä ajattelin, että mennään seniorin puheille. Risti 2. Toihan on ihan huono. Nimenomaan. Miksi sä esitit, että se oli joku hyvä sitten? Tuon siirron nimi oli Iso, Pieni, Luffy. Sillä huijataan vastustajaa. Sinun vuoro. Mikä on korttikruunu? Mistä olet kuullut tuon? Mä tein uutta kouluvihkoa sun lipastosta ja mä näin korttikruunulehden. Korttikruunut? Niin. Mikä se on? Se on turnaus. Mikä turnaus? Maija. Onko se ikinä kilpaillut siellä? En. Pelaa. Se on sinun vuoro. Miksi et ole ikinä kilpaillut siellä? Ei enempää kysymyksiä. Pelaa! Mut muakin... Etkö sinä koskaan ymmärrä, milloin lopettaa poika? No. Minä... Sinä tota. Miksi kaikki pitää aina koskea sinua? Anteeksi, isä. Pelaa! Sinun pitäisi enemmän olla ystäväsi kanssa. Vietät liikaa aikaa yksin. Mä yritän, mutta mä en tykkää olla mun kavereiden kanssa. Ne pilkkaa mua. Olenko minä todella kasvattanut sinut noin heikoksi? En kyllä yhtään ihmettele, että kaverisi eivät pidä sinusta. Sinun on aika kovettu. Tuommoisilla miehillä ei tee mitään. Moi! Tekö olette se uusi asukki? Kyllä. Hei! Sinähän olet se mies tämän päivän lehdestä. Etkö olekin? Talonmies Marko. Miksi kysytte, jos tiedätte jo vastauksen? Sinä olet oikein julkkis. Vaikea uskoa sinänsä. Minä asun julkkiksen naapurissa. Minä? Julkkiksen naapurissa. Antakas minä avaan sen oven teille, että teillä on vähän vaikeuksia. Ei sinun tarvitse. No pitää minunkin tästä joskus sisälle päästä. Hei, minä esittäytynyt vielä. Minä olen Pete Senior. Ja hei, minulla on 9-vuotias poikani. Sinä voit tuoda sen tyttäresi hoitoon joku päivä, jos haluat. No joo, no täytyy katsoa joo. Että... Hei. Aha, moi tytöt. Pete on Laurin kanssa ulkona. Itse asiassa meillä on asiaa sulle. Minulle? Jaa, no käykää istumaan. Mikä on korttikruunut? Ai mitä että? Onko Marko menossa taas kisoihin vai miksi te kysytte? Siitä me just haluttiin tulla puhumaan. Voin kertoa, että olemme Jorman kanssa lukuisia kertoja yrittäneet suostutella Markoa liittymään taas, mutta... Hän on jykevästi pysynyt päätöksessään. Markon korttipakka. Mistä te tämän löysitte? Vähin sattuvalta. Se varasti sen, kun iskä nukkui. Ja vielä 2 kertaa. No, oli miten oli. Markoa ei ole mahdollista suostutella. Avaa se. Ai miksi?
Kyllä minä tiedän, mitä siellä sisällä on. No, avaa nyt vaan. Niin, ton takia mun mielestä... Meidän mielestä... Iskä pitäisi suostutella liittymään turnaukseen. No, hyvä on. Yritämme Jorman kanssa vielä kerran. Yes. Mutta, jos emme onnistu, meidän täytyy kunnioittaa isänne päätöstä. Okay. Muista näyttää toi laatikko sit iskälle. Tämä saattaa olla ainoa mahdollisuutemme. Ai senkö takia tänne minut kutsuitte? Tiedätte varsin hyvin, että jäin Maijan pelusta eläkkeelle. Siis, pelkäätkö sinä häntä? Ai Gustavsbergiä. Niin. No pelkään. Ettekö muista, miten hän nöyrytti minua viimeksi? Niin, mutta viimeksi sinulla ei ollut meitä tukenasi. Ei. Mitä? Julkeatko varastaa minulta? Olivia ja Lisbetti toivat sen minulle. Katsotko sisälle? Voi herran tähden. Ja ehkä sinunkin pitäisi. Milloin viimeksi katsoit sisälle? No, varmaan silloin kisojen aikaan. Mutta kuten sanoin, en pelaa enää Maijaa ja sillä selvä. Okei. Jos katsot sisälle, niin lupaamme Jorman kanssa, ettemme ikinä enää mainitse sinulle sanaakaan Maijan pelusta tai korttikruunusta. Vannotteko? No. Olkoon menneeksi. Yes, no, yes, hyvä, loistavaa. Just näin. Mutta nämä ovat viimeiset kisani. Voitin tai hävisin. Sovittu. No, nyt on varmaan hyvä hetki kertoa, että minä osallistun myös kisoihin. No perskuta. Olen kuitenkin toisessa sektorissa, että me näemme sitten semifinaaleissa, jos sinne asti pääsemme. Nähdään siis semifinaaleissa. Sovittu. Mites, osallistuuko senior? En minä. Minä olen vaan kotijoukossa. Saatte minulta hyvää kannatusta. No, ei kai sinä muu auta, kun alkaa harjoittelemaan karsintaja varten. Minä en lapsemme häviä. Paras mies voittakoon. Terve, terve. Tapaamme jälleen. No, Irmeli, mites lapsille kuuluu? Ne on häkissä. Ei vaan. Minä olen lopettanut sen häkkiin laittamisen. Sinä kuule joudut kohta valtiohäkkiin, kun minä bustaan, miten on huono olet Maijassa. Sehän nähdään. Parempi on ensi kerralla. Lauri! Thank you.
Miten meni? Mitä? Ei, älkää sanooko. Me. Päästiin molemmat jatkoon. Eikä! Kyllä. Hansson. Kertokaa kaikki. No, ensimmäinen ottelu oli sinun siskoasi vastaan. Ai minun? Siis Irmeliä? Kyllä. Ja toinen oli sitten sitä Nestorilasta vastaan. Aa, niin se. No te lapsien kaveri, se nerokas tyttö. Niin, mutta ei ollutkaan niin nerokas. No, kuka oli sitten karsintojen finaalissa? Ette usko, mutta Lauri. Lauri? Finaalissa? Se poika on kyllä sanonut kunnon kloff-upin. No joo. Minä olin tosissaan siinä toisessa sektorissa, eikä siellä ollut ketään mainitsemisen arvoista. Oliko sinun poika kisoissa? Ei. Sebastian näytti keskisormea ja pyysi viikkorahaa, kun yritin ehdottaa. Joo, no miten sitten nuo sektorit 1 ja 3? Ei tiedetä vielä, ne pelataan vasta tänä iltana. Okei, no. Milloin ne semifinaalit on sitten? Viikon päästä. Miltä tuntuu olla täällä Korttikruunen semifinaaleissa? Joo, Hansu. Ihan hyvältä. Varmaan. Uskomatonta. Voinko millään ottaa sinun kanssa kuvaa? Minun äiti on suuri fani. No, kiitos. Herra Morko. Mitä aiotte sanoa herra Kustasbergille tänään? En kommentoi. Herra Morko. Ketä vastaan sinä pelaat tänään? Kuka voitti sektori 3 karsinnat? En osaa sanoa, mutta tuskin ketään hyvä. Se on totta. Yritä parhaasi. Samat sanat. Finaalissa nähdään. Pahoittelut, mä oon vähän myöhässä. Miten on mahdollista, että ollut 4. sektorin karsinnoissa? 3. oli helpommat vastustajat. Voitte aloittaa. Voittakoon. Thank you.
Sori Marko. Tuli 3 valttia lisää tuossa lopussa. Sen. No, en nyt juhlisi liikaa. Härin tuskin voitin Talen. Mutta voitit. Ei ole kyllä mitään mahdollisuutta, että voittaisin finaalin. No ei se Gustersberg niin hyvä voi olla. Gustersberg. Isi, sä oot tullut näin pitkälle. Ei mikään Gustersberg voi sua voittaa. Ette te ymmärrä. Hän on maailman paras. En ole teille koskaan kertonut tätä tarinaa, mutta... Kohtasin hänet finaalissa muutama vuosi sitten ja... Me tiedetään. Te ette silti tiedä koko totuutta. Hän nöyryytti minut. Minulle jäi 15 korttia käteen. Ihan sama vaikka olisi jäänyt koko pakka. Nyt sä meet ja voitat sen. Ai, nyt sai tulla. Joo, mehän sovittiin, että taputus on merkki. Ai niin. Joo, minäkin tuun auttamaan. Minä kyllä Maija osaa pelata, mutta... Sä pystyt tähän, isi. Se on just näin. Se on just eikä merkki. Muista, että jos tuo on tuo, niin eihän toivo olla sit sama kuin tämä. Mutta tämä on se mahdollisuus. Tossa, katsoppa. Pata 7. Ai. Marko, ryhmistä. Mikä kortti? Ruutu 2. Ai. Melkein, vaikka lähdetään teille. Siinä on. Te olette niin ahkeria ollut täällä. Tässä. Tuokka toi. Mitä se nyt on? Tuokka toi. Pata 4. Ei. Marko, keskity. Keskity. Se on jokeri. Aivan oikein. Enemmän kuin valmis. No, huomenna selviää. Sä oot pelannut mitä 1500 peliä Maijaa tässä viimeisen viikon sisään. No. Tapahtui mitä tapahtui. On ollut kyllä kunnia harjoitella sun kanssa. Mitäs se kello oikein? Tillukset. 12.50. Hyvin vielä aika. Voi paska! Iskä, ei saa kiroilla. Ja miksi et saa koululla? Kisat alkaa 11 minuutin päästä. Minä nukuin pommi. Nonni, ylös sitten nopeasti, että et myöhästy enempää. Oliko se Marko vielä kotona? Se oli sängyssä. Häh? Jep.
Kuka sä kannustat? Marko? Joo, sama. Ei vissi auttanut tuo lampuhengen kaapu sua Markoa vastaan. Mut selvisin mä sentään karsintojen finaaliin asti. Niin, se on kyllä kova. Noni, kato! Oikein paljon tervetuloa. Minä olen Tale ja toimin vuoden 2023 korttikruunujen virallisena selostajana. Talonmies Marko vastaan legenda, myytti, Gustarsberg Koskivirta. Nyt kanssani tänään täällä selostamossa ensimmäisessä valtakunnassa on myös Jorma. Jaa, Hansson. Mukava olla tänään täällä. Tale, mitä ajattelet kun katsot tätä? Kaksi Maijan pelutitaania kohtaa toisensa jälleen ja vielä finaalissa. No, pakko sanoa, että mua jännittää ihan piruna Markon puolesta. Miettii kuitenkin, mitä tapahtui viime kerran, kun nämä kaksi kohtasivat. Tässä tuomari arpoo juuri, että kumpi saa etulyöntiaseman ja pääsee aloittamaan uhraajana. Kruuna eli Marko. Oho! Uskomaton. Ja katsojille tiedoksi. Tämä siis tarkoittaa, että peli pelataan Markon pakalla ja Marko pääsee aloittamaan. Tämä peli voi kyllä päättyä kummikkaas. Hyvä, Marko! Yes. Molemmilla on kyllä uskomattomat kädet. Niin on. Ja Markolla mahdollinen valtti ässä ja Gustarsbergillä aloituskädessä Maija. Valtti ässä ja Maija ovat siis pelin voimakkaammat kortit. Ja kuten ruudulta näemme, Markon mahdollisuus valtti ässään on 33%. Marko päättää kuitenkin uhrata mahdollisen valtti ässän. Rohkea veto. Seuraavaksi katsotaan valtti. Jos valtti on hertta, niin Marko on vakavassa alakynnessä. Kyllä. Gustarsbergillä olisi molemmat. Ässä sekä Maija. Ei voi olla totta. Se on hertta. Voiko Marko edes voittaa tätä enää? On se totta kai mahdollista. Se vaatii kyllä aivan uskomatonta. Jokainen käsi täytyy pelata täydellisesti, ja Marko tietää sen. Ei! Mitä? Voiko se olla? Kyllä. Iso pieni bluffi. Ja näin alussa peliä. Tuo kyllä tulee vaikuttamaan Markon peliin. Jätkäkasi. Jätkäkasi on yksi pelin voimakkaimmista hyökkäyksistä. Se vaatii useimmiten valttia. Täydellinen torjunta. En voi uskoa tätä. Mitkä on mahdollisuudet? Hyvin pelattu. Hyvin pelattu Markolta. Gustarsbergin ei kannata aliarvioida Markon taitoa. Tätä ottelua hän ei tule voittamaan silmät kiinni, kuten hän voitti viime vuonna. Gustarsberg lyö pelin toisen jätkäkasin ja vielä vahvistettuna. Markon on pakko nostaa tämä. Ei vaikuta kovin hyvältä. Marko joutuu pian syville vesille. Eikä. Gustarsberg nostaa kortin mystisesti. Tiedät, mitä tämä tarkoittaa. Pieni bluffi. Gustarsbergin yksi kavalimmista iskuista. Katsotaan, miten Marko reagoi. Jälleen täydellinen torjunta. No perskuta! Olen vakuuttunut. Ja yleisökin vaikuttaa siltä. Marko kyllä pelaa yllättävän hyvin. Niin on. Gustarsberg lyö risti 7. Marko antaa pelin hieman kulueelle mitään kiirettä. Vai ei kai Marko aio nostaa tätä? Marko nostaa! Gustarsberg näyttää pelottavan itsevarmalta. Nyt ei näytä kyllä lainkaan hyvältä Markon puolesta. No en olisi ehkä itse nostanut tuota. Niin, mutta toisaalta Marko on se, joka on finaalissa. Ei meille kyllä mitään varaa puhua. Se on totta. Oho, Markolla on aika vahva käsi. Kyllä. Tämä tulee pakottamaan Gustarsbergin käyttämään valttia. Näetkö?
Kansa on aivan Markon puolella. Tuo oli kyllä hyvin pelattu Markon osalta. Gustavsberg kaataa ja joutuu käyttämään valtti 10. Hän on turhautunut. No, mutta onhan se ymmärrettävää. Näin myöhäisessä vaiheessa peliä joutuu pakotetusti käyttämään valttia. Katso! Ei voi olla. Aikoko Marko? Kyllä. Sieltä iso pieni pluffi. Iso pieni pluffi. Tuo oli loistavasti pelattu Markon osalta. Todellakin. Tuo ansaitsi kyllä tapu. Mutta katso, tämä on mahdotonta. Ei voi olla totta. Gustavsberg vastaa omalla iso pieni pluffilla. Tämä on ennennäkemätöntä. Näin ei ole ikinä tapahtunut finaalissa. Gustavsberg näytti, ettei häntä turhaan kutsuta Maijan pelaamisen jumalaksi. Ei voi olla. Talle. Tämä pakottaa Gustavsbergia käyttämään valttia jälleen. Vai aikooko Gustavsberg nostaa? Ei kai. Ei, hän ei niin tekisi. Gustavsberg nostaa. En voi uskoa tätä. Oliko se siinä? Oliko se siinä? Älä vielä innostu. Jos Marko nostaa ja viimeinen kortti ei ole valtti, peli on pelattu. Kaikki on kiinni siitä, mitä Marko nostaa seuraavaksi. Mua pelottaa. Muakin. Pelaatko, Marko? Sinä kyllä pystyt tähän. Marko on tehnyt sen. Tämä on hienoa, Jorma. Marko. Kuulin, että aiot osallistua korttikruunuihin. Katsos, olen pahoillani siitä, miten kohtelin sinua viime talvena. No, ei sun tarvi minulle antaa anteeksi. Olen ollut todella huono isä. Mutta halusin antaa sinulle tämän. Toivottavasti hyväksyt sen. Kirjoitin sinulle sinne sisälle jotain. Luessa, kun olet valmis. Taina, Marko.
halusin vielä sanoa, että hävisit tai voitit, niin olen todella ylpeä sinusta, poika. En siksi, että osallistut kisoihin, vaan ylipäätään. Olen aina ollut ylpeä sinusta. Koskaan ollut paras isä. Ja kadun sitä ikuisesti. Uskon, että sinusta tulee joskus se isä, johon itse en kyennyt. Toivon sinulle onnea ja menestystä. Olen ylpeä sinusta. Tuleva korttien herrani. Rakkaudella, isä. No, Marko, tuletko sinä? Kaikki odottavat. Joo, tulla. No niin, loistavaa. No niin, kaikki pahoittelut odotuksesta, mutta saan esitellä teille päivän sankarimme. Hyvä, Marko! Kiitos.